Tervetuloa Loyalistin podcastin pariin. Mä oon Antti Pietilä ja tänään puhutaan äänenkäytöstä ja esiintymistaidosta. Mulla on siitä mukana keskustelemassa Mika Tepsa, puheäänen valmentaja ja esiintymiskouluttaja. Tervetuloa episodiin, Mika. Kiitos. Kiva olla täällä. Ääni on tänä etätyöaikana yksi tärkeimmistä, voisiko sanoa, instrumenteista vaikuttamisessa. Me vedetään etätapaamisia pahimmillaan aamusta iltaan lähestulkoon ilman vessataukoja. Vedetään webinaareja, me puhutaan podcasteissa ja tavallaan se kokonaisvaltainen esiintyminen, mikä normaalisti liittyy meidän työskentelyyn, niin on tänä päivänä kutistettu sitten usein siihen etätyöruudun taakse. Ja siksi mä ajattelin, että olisi kiva saada sut paikalle ja voitaisiin käydä läpi sitä, että miten niin kuin nostetaan se oma esiintyminen. Mä oon ehkä painottaen sitä äänenkäyttöä, niin nostan sille nextille levelille. Niin, sehän mehän ollaan puhuttu tähänkin asti tosi paljon koko ajan varmasti, jos miettii bisnesmaailmaa ja myymistä ja kaikenlaisia tapaamisia. Nyt se vaan korostuu ehkä eri tavalla ja ihmiset saattaa kokea siinä erilaisia ongelmia tai uusia haastavia tilanteita, kun tullaankin kamera eteen ja ollaankin yksin kotona tekemässä sitä esiintymistä ja äänen käyttämistä, mikä aikaisemmin on ollut tai tavallaan vuorovaikutuksessa suoraan jonkun henkilön kanssa. Että tämähän on uutta myös minulle kouluttajana ja esiintyjänä, että on menty totaalisesti melkein verkkoon. Niin lähityöskentelystä etätyöskentelyyn. Kyllä, joo. Ei mullakaan siis ole aikaisemmin ollut tällaista, että mä olisin justiin, niin kuin kuvasit hienosti sitä, että aamusta ehtooseen istutaan melkein ilman vessataukoa erilaisissa tapaamisissa niin kotona, niin sehän on horroria itse niin kuin esiintymiskouluttajalle ja puheäänenvalmentajallekin, että kyllä siinä joutuu miettimään omaa tekemistään tai se, että miten jakaa vaikka voimansa siinä. Se on ihan erilaista. Joo. Ja myöskin kuuntelijan. Erityisesti kuuntelijan näkökulmasta niin se, että joudut kuuntelemaan ihmisiä, joilla on tekki pielessä ja ääni pielessä ja vielä kuvankin pielessä, niin koko päivän erilaisissa etätapaamisissa ja webinaareissa. Ja ehkä yksi eniten mua ärsyttäviä piirteitä on äänikirjat, jos se ääni näyttelijä tai muu ei ole kohdallaan. Et mä jopa niin kuin siedän sitä kirjailijaa ja mä ymmärrän, että sillä on äänesongelmia, mutta silloin kun se kirjailija itsessään ei käy sitä läpi, niin mä häiritsee niin kuin ihan hirveästi, jos siinä on, se ei ole kohdallaan. Joo, ja kyllä muakin häiritsee totta kai niin kuin varmasti monet asiat, vaikka jos miettii näitä etätapaamisia. Että siellä voi olla justiin pielessä se, että missä asennossa kamera on. Ja siellä voi olla pielessä se, että minkälainen se tekniikka, millä justiin tehdään. Mä puhun nyt myönnämään sitä teknologiasta, mitä siellä on mukana, että millaisella mikrofonilla siellä työskennellään. Ja puhumattakaan sitten sitä, että minne se katse harhailee siinä sen etäpalaverin aikana. Tai mitä muuta se esiintyjä siellä tai palaverissa oli ja tekee siellä kamerassa samaan aikaan. Tai että siellä voi olla moniakin asioita, mihin pitää kiinnittää huomiota ja itse kun seuraan niitä ja on paljon mukana, niin tietysti ehkä ammatin puolesta tulee tarkkailtua tavallaan sitä enemmän. Ja kyllähän sitä itse sortuu, minä myöskin semmoisia välillä, että fokus katoaa, että kun kuuntelee pitkän aikaa jotain, sitten pitäisikin sanoa jotain, niin ei olekaan ihan täysillä mukana siinä eri tavalla kuin silloin, kun ollaan live-palaverissa ja kaikki on saman pöydän ääressä, niin siinä on kuitenkin tilanne hyvin erilainen. Joo, siis live-tapaamisessa me keskitytään paljon enemmän siihen läsnäoloon, fyysiseen läsnäoloon, ja me ei lähdetä siinä sähläämään mitään muuta. Me katsotaan ihmisiä silmään, se on epäkorrektia ruveta katselemaan puhelinta ja niin poispäin siinä samassa tilanteessa, varsinkin jos sä oot niin kuin kuuntelemassa. Etkä vaan siellä sivuhenkilönä, vaan olet niin kuin selkeä vastapuoli. Kyllä. Mutta taas etätapaamisissa, niin se tekki välimatka aiheuttaa siihen sen, että sä et kovin luontevasti puhu kameralle. Ja
se niin kuin jonkunlainen semmoinen niin kuin kokouksen ja puhelun niin kuin in between epämääräinen välimuoto. Se on just sitä ja se voi olla todella niin kuin semmoista itselle häiritsevää juuri niin kuin kuvasit se, että nyt yhtäkkiä pitäisi sille kameralla niin kuin tehdä sitä esiintymistä ja sitä kontaktia, kun siellä ei ole se elävä henkilö. Koska meillä voi olla monille vaikka semmoisia esteitä tai haasteita siinä, että se kontaktin luominen saattaa olla live-tilanteessakin jo kommervenkkistä. Olla ihmisten kanssa. Me ollaan jotkut tosi ekstrovertteja, jotkut tosi introvertteja, niin tämä kamera-aika saattaa olla introverteille jopa helpompi jossakin mielessä, koska he pystyvät niin kuin tavallaan vetäytymään sen kameran taakse. Nyt me voidaan tietysti etätapaamisessa laittaa myöskin se kamera kiinni, jos me niin kuin koetaan, että se auttaa. Ja näin, mutta silloin tämä äänihän korostuu, miten sitten sitä käyttää siellä ja se, että haluaako sillä ilmaista mitä, haluaako sillä vakuuttaa, minkälaisen kuvan sillä antaa itsestään ja mihin sillä pyrkii, että nämä korostuu sitten äänenkäytössä varmasti tosi paljon silloin, jos ei meillä ole kamerat käytössä. Joo, siis se jopa niin kuin videoilla niin ääni on kaikista tärkein. Voi sanoa, että katselija kuuntelee mieluummin hyvää ääntä huonolla kuvalla kuin huonoa ääntä hyvällä kuvalla. Joo, niin ihan varmasti. Näin päin. Joo, mä allekirjoitan tuon. Mä varmaan itse myöskin koen samalla tavalla. Ja mähän tietysti aika paljon kiinnitän jo ennen kuin mä edes koulutin tai valmensin tai ennen kuin musta tuli lauluopettaja tai mitään, niin mä kiinnitin aika paljon ääneen huomiota ja se oli musta hirveän kiinnostavaa. Tai mua herätti heti niin kuin mielenkiintoa, jos henkilöllä on hyvä ääni, niin se kyllä niin kuin heti, niin kuin, että korvat nousee hörölle, että vau, että mahtava ääni, että tätä voisi kuunnella tosi paljon, että se on kiinnostavaa. Radiotoimittajat. Myyjät, joillakin myyjillä on hunajainen ääni ja he saa paljon enemmän kauppaa aikaiseksi, lumoaa kuuntelijan, mutta jokainen voi kehittää omaa ääntään, eikö niin? Kyllä, että se tavallaan se myytti siitä, että joillakin on vaan sopiva ääni radioon tai joillakin on vaan sopiva ääni seminaariesiintyjäksi ja tekemään jotain tällaista, niin se on niin kuin myytti, että puheääntä ja tekniikkaa siihen, miten sitä puheääntä tuottaa, niin sitä voi harjoitella. Ja meillä on kaikilla samat äänentuottovehkeet täällä ääntöväylässä. Eli ihan samoilla pelimerkeillä mennään sillä tavalla, että niitä voi kehittää. Ja ne on lihaksia limakalvoja erilaisia niin kuin anatomisia asioita tuolla ääntöväylässä, millä me se ääni tehdään. Ja se on kaikille meille mahdollista harjoittaa niitä. Meillähän on olemassa kaikilla ääneen liittyvät edellytykset. Jos me mietitään, että me molemmat ollaan oltu pikkuvauvoja, niin me ollaan osattu käyttää vaikka minkälaista ääntä, kun me ollaan oltu pikkuvauvoja. Me ollaan osattu tehdä niin kuin isoa metallista ääntä ja kirkuvaa ääntä ja piipittävää ääntä ja ihan siis kaikenlaisia ääniä silloin, kun me ollaan oltu pikkuvauvoja. Että ympäristöhän meistä muokkaa sitten vuosien aikana niin kuin jonkinlaista äänenkäyttöä meihin tai äänenkäyttäjiä. Ja sitten se on semmoinen asia, mikä voi olla hyvin niin kuin erilainen riippuen siitä, että missä me ollaan kasvettu ja kenen kanssa ja millaisia ääniä me ollaan kuultu ja mitä me ollaan opittu. Tai että meillä länsimaissa kulttuureissa ehkä lapsille saatetaan sanoa enemmän, että shh, että älkää niin kovaa mekastako ja sitten me opitaan olemaan ehkä vähän pienempiä äänen käytössä tai jossakin muualla taas muissa kulttuureissa niin kuin isot äänet on niin kuin hyvin luonnollisia tai me mietitään vaikka meidän sunnuntaa-aamun kirkkoa, niin meille ei kauhean lujaa niin kuin virsiä veisata tuolla varmaan kirkko Jumalan palveluksessa, mutta sitten mennään tuonne afromaailmaa, missä on niinku, mihin mennään messuihin ja muihin, niin siellä vedetään niinku tosi isoilla soundeilla niinku lauletaan ja taas se on niinku heille niinku tuttua.
Että meillä on paljon tämmöisiä eroja, miten nämä, niin kuin nämä muokkautuu nämä lähtökohdat siihen äänenkäyttöön. Mm. Ja sitten se on suoraan kontekstissa, mä väitän, myöskin puhe ääneen. On tietenkin kaikessa treenaamisessa, treenaa sitä niin kuin kapeata aluetta, eli toistaa sitä samaa kävelyvauhtia puheessa. Joo. Koko ajan ja jää ne ylä- ja alapuolet käyttämättä ja ehkä muutamat huutamiset. Kyllä. Silloin tällöin, niin siihen se jääkin. Että, mutta voitaisiin käydä tässä läpi ihan niitä vinkkejä, millä jokainen voi kehittää niin kuin helppoja asioita, mitä jokainen voi tehdä oman äänenkäyttönsä kehittämiseksi. Ja mä ehkä aloittaisin, mä aloitan tuolta tekkipuolelta, avaan vähän keskustelua siitä, että ihan ensimmäinen juttu, niin kun sä puhut, niin sä kuulet sun äänenpään sisältä, niin mä ainakin itseni aluksi on tosi vaikea ruveta editoimaan esimerkiksi omia videoita, mutta pikkuhiljaa sä rupeat ymmärtämään, mikä sun ääni on. Joo. Ja osa noista mikrofoneista niin mahdollistaa sen, että sä voit laittaa kuulokkeet niin, että sä kuulet luuppina oman äänen samanaikaisesti, siis ilman viivettä, jolloin sä pystyt säätämään sitä äänettä niin kuin livenä. Esimerkiksi podcast-tilanteessa, audiopodcast-tilanteessa, niin usein käytetään luureen just siksi, että sä voit säätää sen, koska jos et sä saa sitä feedbackia, niin siinä käy äkkiä se, että sä rupeat huutamaan tai sä puhut liian hiljaisella äänellä, että sulla on niin väärä käsitys siitä, että miten sun pitäisi puhua. Kyllä. Mitä sä näet itse tuon feedbackin merkityksen siinä niin kuin, tavallaan äänen säätämisessä? Se on varmasti justiin tärkeä juttu, mutta tietysti sehän ei ole niin kuin mun tavallaan erikoisalaa sillä tavoin, että mähän lähden niin kuin niistä periaatteista liikenteeseen, että kun ei ole mitään äänentoistoa, että mitä me silloin tehdään äänen kanssa. Se on tietysti toinen tavallaan asia sitten vielä miettiä, ehkä se tulee sieltä laulun puolelta mulle enemmän, että miten mikrofonia käytetään laulaessa tai suht sitten niin kuin äänentoistoon nähden, mutta tähän asiaanhan tulee jo tosi usein tätä kommenttia siitä, että apua, miksi mun ääni kuulostaa tältä, tämä ei ole mun ääni. Mm. Ja juuri niin kuin sanoit, mehän kuullaan juuri oma ääni. Kun mä tässä puhun sulle, niin mä kuulen sen oman kallon sisältä myöskin osittain ja osittain sitten niin kuin korvien kautta, mitä tulee täällä, niin se sekoittuu. Ja siihen voi olla hyvä treeni tuo asia, just mitä sä kerroit, että kuuntelee luureista samaan aikaankin omaa ääntään ja sitä pystyy säätämään ja vähän fiksaamaan, että minkälaisena se ääni tulee. Että saa vähän niin kuin kiinni siitä, että millainen mun ääni on. Ja sitten sellaista raakaa kohtaamista myöskin, että kuuntelee vähän nauhoitettuna, että miltä se oma ääni kuulostaa. Että se voi olla myöskin tällainen rohkea veto, että rohkeutta vaan myöskin mukaan vähän siihen, että kohtaa sitä asiaa, että tottuu siihen. Mä voin sanoa esimerkiksi itseltä, että kun mä oon editoinut omia videoita, nyt mä sanon, että riittävän paljon näitä podcasteja, varmaan yli 100 episodia, niin mulla ei ole enää kauhean suurta eroa siinä, mikä mä kuulen ikään kuin pään sisällä ja se, mikä mä kuulen kuulokkeesta. Mä huomannut, että se on jännä juttu. Aika lähekkäin. Joo, se menee näin. Mä koen samaa vähän, että tietysti kun on tehnyt äänen kanssa niin paljon töitä, niin ei mua ei enää yllätä kanssa juurikaan kyllä se, että mä kuulen omaa ääntä jostain tai näin. Niin siinä mä en kuule sinä just enää kanssa kauhean isoa eroa. Joskus saattaa olla, saattaa itse henkilökohtaisesti käydä niin, että mä kuulen joskus, että onks mä niinku puhunutkin tai laulannut jotenkin niinku noinkin vaalealla niinku äänen värillä tai että ai se on ollutkin noin kevyttä tai että mulla on ruvennut vähän, että sitä on pyydetty esimerkiksi jossain työssä, mä oon tehnyt jotain nauhoitusta, niin on pyydetty, että voisiko saada jotain tämän ja tämän tyyppistä ääntä ja vähän vaikka kevyempää tai aika kirkkaampaa, niin sit mä oon tehnyt sellaista soundia, että mä kuunnellut, että oho, että rupesipä sille nyt ässät suhisemaan jo niin kuin tosi paljon tai että se meneekin niin kuin tosi vaaleeksi se ääni jotenkin siellä, että siitä on tullut jotain semmoista hyvin niin kuin vähän niin kuin meikä lapsenomaista sitä äänenkäytöstä, että jotain tämmöisiä joskus on yllättänyt, mutta se on totta, että kaikkeen tottuu ja sitä harjaantuu kuulemaan.
siksi mä ottaisinkin sen feedbackin merkityksen, koska meillä ei useimmilla ei ole sitä mahdollisuutta, tai meillä ei ole koskaan funtsittu tai rakennettu sitä tilaisuutta, että me oltaisiin oikeasti ymmärretty, että minkälaiselta meidän ääni kuulostaa jonkun toisen korvissa, ja sitä kautta niin pystyttäisiin säätämään sitä matalammaksi tai korkeammaksi tai äänenvoimakkuutta hiljaisemmaksi tai kovemmaksi silleen, että se on niin kuin voisi sanoa luonnollinen. Mä huomaan esimerkiksi noissa mun podcast-webinaaritilaisuuksissa, mun selkeästi ääni rasittuu, anteeksi webinaari- ja etätapaamissetupissa, niin mun ääni rasittuu sen takia, että mä en ikään kuin osaa adaptoida sitä siihen keskustelutilanteeseen. Tällaisessa keskustelutilanteessa mä sovitan ääneni sun äänen kanssa samoille, suhteellisen samoille tasoille, mutta tollas kun mä puhun, niin mä rupean niin kuin nostamaan äänenvoimakkuutta, vaikka mulla olisi mikrofoni tosiasiassa niin kuin näin lähellä mukana maaksan päässä. Ja sinänsähän voimakas volyymi äänessä ei vahingoita ääntä millään tavalla. Mutta jos just kuvaat sitä, että kokee, että rasittuu ääni, niin silloin sillä voi olla tekniikassa, olla sinne puhetekniikassa jotain puutteita, että esimerkiksi niin kun silloin semmoinen pitkään tuotettu iso voimakas ääni, että tuntuu, että se rupeaa rasittamaan ääntä, niin sitten sen asian niin kun kehittäminen ja harjoittaminen, että saisi semmoista staminaa tai semmoista kestävyyttä siihen, että miten se ääni kestäisi pitkän aikaa isolla volyymilla, niin se vaatii enemmän lihastyötä, ja se lihastyö ei tapahdu täällä ääntöväylässä, niin kuin täällä kurkussa, niin kuin me usein ehkä kuvitellaan, että täältä niin kuin tulee kaikki, vaan pitäisi käyttää niin paljon niin kuin meidän kroppaa siihen äänentuottoon myöskin. Ja mitä enemmän me käytetään vartaloa ja harjoitetaan sitä tässä puhutaan ilmanpaineen säätelystä, mikä tulee keuhkoista äänihuuliin. Kun me harjoitetaan sitä lihastyöllä, niin itse asiassa sitten saattaa käydä niin, kun sitä harjoitetaan tarpeeksi sinne lihasmuistiin. Tässä puhutaan nyt ehkä pitemmästä ajasta kuin se, että mä harjoittelen sitä 10 minuuttia. Niin se tavallaan se työmäärä tavallaan kevenee niin, että jos ajatellaan, että mä teen niin kuin nyt kauheasti harjoittelen sitä kehon käyttöä, että mä saan sitä voimakasta ääntä aikaan tässä näin, niin voi olla, että tämä voimakas ääni onkin mahdollista tehdä myöhemmin paljon pienemmällä työllä kuitenkin, kun se on mennyt sinne lihasmuistiin. Että se ei tarkoita sitä, että mun täytyy tehdä kauheasti töitä niin kuin jatkossakin aina saadakseni iso volyymi ääneen. Mä oon itse huomannut, että esimerkiksi tollaisia, että jos joutuu lasten riitoja selvittämään ja joutuu huutamaan, että saa äänes kuulla, niin on aika pitkäänkin äänihuulet niin kuin rasittuneena sen jälkeen. Joo. Ja mulla on ehkä pikkasen samanlainen tulee just näissä etätapaamisissa ja muissa, jos mulla on luurit kytketty niin, että mä en kuule omaa ääntäni. Joo, tuossa voi olla justiin kyse siitä asiasta, esimerkiksi kun että tavallaan sen puhutaan niin kuin äänenkäytön tuesta, eli tuki on sitä lihastyötä, mikä me tehdään vatsalihaksilla ja selkälihaksilla myös. Joo. Ja niiden niin kuin aktivoimisella, niin silloin se lihastyö voi olla, että se on vähän liian vähäistä siellä ja sitä pitäisi ehkä vähän harjoittaa. Ja yksi hyvä neuvo, yksi sellainen hyvä kikka, ihan siis tosi yksinkertainen kikka on se, että puhuessa, kun käyttää vaikka isompaa volyymia juuri nimenomaan, niin keskitty siihen, että aina sillä fraasilla, minkä sä puhut, että mä kerron tässä, että olen Mika Tepsa ja olen puheäänen valmentaja ja esiintymiskouluttaja. Tämä voisi olla yksi fraasi puhetta, voisi ajatella näin. Niin tällä fraasilla mä ajattelen, että mä vedän mun napaa sisäänpäin samaan aikaan. En koko vatsaa, vain napaa. Ja napa tavallaan on se paikka, mikä aktivoi niin kuin alavatsan lihaksia enemmän. Ja silloin me säädetään vähän sitä, että meidän pallean lihas ei nouse liian nopeasti ylöspäin ja työnnä sitä ilmaa liian nopeasti äänihuulien läpi. Ja se tasaa sitä painetta ja se navaan sisäänpäin vetävä liike niin kuin hidastaa sitä pallean lihaksen liian nopeata nousemista. Ja se on muun muassa yksi semmoinen ihan perushyvä kikka, että se painakaa nyt mieleen, että napa sisään, kun haluatte isoa volyymia ääneen, niin se saattaa auttaa. Mitä muita kikkoja? No sitten tietysti, jos tuntuu, että jos sinne ääneen haluaa jotain terävyyttä, kiinteyttä, semmoista, terävyys on vähän semmoinen asia, mikä jakaa. Meidän suomen kielessä terävä sana saattaa olla jollekin
tarkoittaa, että terävä on niin kuin wow, terävä tyyppi, terävä juttu. Mä näen se usein niin kuin sellaisena. Mutta terävä voi myöskin olla semmoinen, että aha, terävä, että se tulee jotenkin niin kuin läpi. Että se on ehkä kaksi tämmöistä merkitystä, mitkä jakaa. Niin jos haluaa terävyyttä ääneen, mä puhun usein niin kuin sharppiudesta myöskin. Sharp, niin kuin englanniksi tarkoittaa ehkä vähän, musta ehkä niin kuin positiivisemmassa sävyssä niin kuin sitä terävyyttä tai tarkkuutta ääneen. Niin yksi hyvä keino sitä on saada lisää on se, että hymyilee vähän puhuessaan. Että nyt ajatellaan niin, että mäkään tässä hymyilen niin kuin maireasti tällä tavoin koko aikaa, mutta mä ajattelen, että mä pidän sitä hymyn ajatusta siellä vähän, kun mä puhun, koska se hymy kaventaa meidän ääntöväylää ja itse asiassa tarkalleen meidän ääntöväylän eteistä, joka on tässä meidän äänihuulien yläpuolella on ääntöväylän eteinen. Äänihuulethan on tässä aatamiomenan takana täällä ääntöväylässä ja se tila, mikä siitä lähtee, niin puhutaan, että se on ääntöväylän eteinen ja se ääntöväylän eteinen, mitä kapeampi se on, niin sitä terävämpi on se soundi, taikka voi sanoa, nyt jos mä vähän sitä, mä kavennan sen ihan niin kapeaksi kuin mä saan, niin se on aika terävä. Ja sit kun se vähän niin kuin levenee ja sit jos se levenee vaikka kuinka paljon, niin se tavallaan se ehkä vähän niin kuin leviää, tämä mielikuvallisestikin tämä ääni. Mm. Ja jos sitä vähän antaa sen terävöityä tai kaventua, niin se kyllä terävöittää ja kirkastaa sitä ääntä. Ja tämä ilmiö on nimeltään twang. Puhutaan twangista äänessä. Että se voi tarkoittaa sitä, jos tämä olisi se äänihuulet, niin ja tämä on kurkunpään läppä, joka menee kiinni, kun me nielastaa. Niin, jotta se ruoka menee sinne ruokatorveen eikä henkitorveen, niin tavallaan tämä tila tässä niin kapenee, kun tämä kurkunpään läppä ja tämä kannurusto täältä niin kuin lähenee toisiansa. Ja mitä kapeampi tila, niin sitä terävämpi se ääni on. Mutta tätä tarvitaan sitä twangia tavallaan koko ajan siinä äänessä, jotta se ääni toimii, mutta se on yksi semmoinen keino. Ja tämä hymy kummallisesti tuo sitä twangia vähän lisää sinne ääneen. Et nyt sitä on aika paljon tietysti sitä hymyä mulla, mutta tämä on nyt on hyvä näyttää vähän sitä äärikitilannetta, että mitä se voi olla. Mutta mä pidän sen pienen hymyajatuksen, niin se vähän kaventaa kaiken aikaa. Se on yksi hyvä. Hyvä. Ja sinne verkkotapaamisiinkin, niin sinnekin se hymy on ihan todella mainio niin kuin vaikka ei olisi kamera päälläkään. Vaikka jos kamera päälläkään, niin kannattaa. Sillähän voi hymyillä oikein pirusti siellä samaan aikaan. Vaikka ei olisi kauhean hauskaa kerrottavaakaan. Se, mikä tietenkin yksi ongelma etätapaamisissa on, että se tehdään istualtaan. Mm-hmm. Podcasteja myöskin tehdään paljon istualtaan. Myyntiä tehdään paljon istualtaan, eli se niin kuin äänen käyttäminen. Toki tänä päivänä käytetään huomattavan paljon vähemmän puhelinta. Me ollaan enemmän kiinni just näissä etätapaamisvehkeissä ja sitä kautta irti puhelimessa, jolloin meillä on ehkä vaikeampi nousta siitä pöydältä muualle. Mä ottaisin vielä tuolla tekniikkapuolella kuitenkin pari asiaa, jotka mua niin kuin vastaanottavana yleisönä häiritsee, niin on se, että niin kuin ihan oikeasti se läppärin mikrofoni on aika rajoittunut ja samaten se huonetila, niin yleensä kotitilat on itse asiassa jopa parempia, koska meillä on verhoja ja meillä on tekstileitä ja näin poispäin. Et toimistoissa niin kuin pahimmillaan on ihan järkyttävän kauhea se tilanne, eli sulla ei ole mattoja, sulla ei ole niin kuin mitään tekstilejä ja pahimmillaan sulla on betoniseinää ja mieletön kaiku. Me ei usein kuulla sitä, hahmota sitä kaikua, kun me ollaan itse läsnä siinä tilassa. Joo. Me osataan jotenkin, meidän prosessori osaa poistaa sitä, mutta silloin kun me ollaan kuuntelemassa sitä, niin se on niin kuin todella rasittavaa. Kyllä, se on kauhean kova se akustiikka just sellainen, että se tietysti kaiuttaa ja se tuo semmoista kummallista kuminaa ja läppärin oma mikrofonihan tekee tällaista niin kuin herkästi semmoista heijaavaa niin kuin liikettä, että sinne myöskin sinne toistoon sitten. Että, joo, ja sitten siellä saattaa lähteä kiertämään ääni, kun se tulee kaiuttimista. Sinänsä se ei välttämättä lähde kiertämään. Mulla on itsellä studiokaiuttimet ja mikrofoni se ei kierrä koskaan. Mutta kun sulla on se kaikuva tila, niin siellä voi tulla sen verran vaihe siirtymään, että sieltä rupeaa valua jotain
jotain läpi. Kyllä, joo. Et kyllä mäkin niin kuin näihin tämmöisiin teknisiin asioihin kanssa niin kuin usein kun kysytään, että mitä mä tekisin tähän mun esiintymiseen, niin pyydän usein tsekkaamaan nämä tekniset laitteet, miten niiden kanssa, mikä on niiden kanssa tilanne, ja sitten konsultoi jotain sellaista vaikka sinua, että miten ne kannattaa olla, että mä tunnen nämä laitteet täällä paremmin. Joo. Niin kuin ääntöväylässä, että miten niiden kanssa on, mutta se on totta, että jos se tekniikka on, niin kuin, nyt puhutaan niin kuin siitä vaikka läppärin tekniikasta, että jos se on niin kuin puutteellista, niin sitä ei voi ihan niin kuin tällä myöskään täysin korjata, että vaikka olisi kuinka paljon twängiä äänessä ja olisi kuinka paljon tukea käytössä, niin se voi olla, että se ei sitten kuitenkaan niin kuin, se ei välity niin kuin, sinne. Se ei välity sitten niin kuin sinne. Että, Nyt kun ajatellaan tuommoinen hyvä mikrofoni tietokoneeseen sopiva, maksaa noin 100 €. Joo. Reilu. Tulee USB:llä kiinni, saat kuulokkeet liitettyä suoraan siihen mikrofoniin, jolloin sä tosiasiassa kuulet sen äänen myöskin, jos sä haluat, mikä sulta lähtee ulos, eli saat tämän feedbackin toimimaan. Jolloin sä opit siihen, että sä saat säännettyä sun äänen sopimaan siihen, mitä lähtee ulos, niin jollain tollaisella saa tehty niin kuin suuren vaikutuksen siihen. Ja sitten toinen niin kuin, tilaan liitettäviä tekstille ja muilla, niin saat se kaikuu vähäisemmäksi. Meillä on esimerkiksi tässä, niin meillä on paksu matto, meillä on verhot, meillä on tauluja, jotka ottaa vastaan, meillä on jopa valaisin nämä diffuusiokankaat, meillä on akustiikkalevyt tuolla katossa. Kyllä. Eli täällä on niin kuin aika paljon verrattuna siihen, mitä tämä tila oli silloin, kun tyhjänä, jos tässä ei ollut niin kuin mitään muuta kuin kovat lattiat ja betoniseinät ja ikkunapinnat. Sanon se just näin, että jos joka päivä on jossain verkkotapaamisessa, edes yhdessä, tai on jossakin webinaarissa tai liittyy jollakin tavalla kameran kautta ääniesiintymiseen niin kuin verkon kautta, niin kyllä mä sanoisin ja ehdottaisin silloin, että kannattaa satsata siihen, että myöskin tekniset apuvälineet on niin kuin kunnossa, koska ne kyllä kertoo minusta niin kuin paneutumisesta ja siitä semmoisesta niin kuin läsnäolon hahmottamisen myöskin kyvystä, että läsnäoloahan voi harjoitella kaikilla tavalla, miten ollaan läsnä tässä ja siihen on omat niin kuin kikkansa, mutta kyllä niin kuin tekniset apuvälineet on tässä päivässä todella tärkeitä. Joo, saadaan niin kuin voisi sanoa, että päästään ensiksi sille tasaiselle alustalle eikä sieltä, pois sieltä ojasta. Et jos me ajatellaan kotona esimerkiksi, jos haluat parhaan mahdollisen tilan äänittää, niin mene vaatekomeroon. Niin, joo, näinhän se oli Antti Holma näyttelijä, jonka podcastia mä oon varmaan ensimmäisenä koskaan kuunnellut, niin hänhän teki nimenomaan ne ensimmäisensä kulma juuri vaatekomerossa, että se oli kulma se paikka. Ja silloin aletaan päästä siihen, kun ruveta sitä ääntä jumppaamaan, koska sillä saat niin kuin ulkoiset häiriötekijät ainakin niin kuin suurimman osan aika helposti pois. Joo. Ja sen jälkeen sä rupeat kuulemaan niiden luurien kautta, mitä sun lähtee itsellä ulos. Ja voit ruveta se twängiä virittelemään. Kyllä, joo. Ja se twängiinkin liittyy semmoinen lohtu tässä, että sitäkään ei tarvitse niinku opetella, että mitä se on. Se, että tavallaan meillä on se kaikilla, se twängi siellä äänessä olemassa. Mutta se, että mun pitäisi vähän teknisesti hallitsemaan sitä, sitä voi vaan treenata. Että se on justiin hyvä, että kaikki me käytetään äänessä twängiä, jos mietitään tämmöisiä nyt niin kuin sanoja ja ilmiöitä, tai kun mä puhun äsken metallista äänessä, niin metalli ei ole ollenkaan niin kuin negatiivinen asia. Metalli on käytännössä volyymia äänessä, että me kuullaan heti, kun ääneen tulee metallia, koska siihen tulee semmoista tiettyä terävyyttä ja kuuluvuutta heti siihen ääneen. Me ollaan käytetty metallia juuri, kun me ollaan oltu pikkuvauvoja, niin kun me ollaan huudettu niin paljon kuin meistä lähtee, niin me ei pystytä huutamaan niin paljon kuin meistä lähtee, jos me ei käytetä metallia äänessä. Mm. Että usein tällaisessa tilanteessa, kun me ollaan sun kanssa tässä nyt, niin tässä me voidaan puhua aika pitkälle ilman metallia äänessä, koska meidän volyymit on nyt pieniä ja me ollaan tässä sillä tavalla suhteellisen lähekkään. Ja,
ja justiin kaikki nämä meidän akustiset elementit antaa meille siihen mahdollisuuden, että kaikki voi olla aika softia ja pehmeää ja tällaista niin kuin miellyttävää, jos voisi sanoa. Hiljainen tila vaikuttaa toki myöskin siihen, että jos sulla on taustameteliä, niin sä rupeat kompensoimaan sitä äänellä, sä rupeat huutamaan, kyllä, vaikka sulla ei olisi mitään syytä huutaa. Että just sen taaskin palaan siihen feedbackiin, että sun pitäisi ymmärtää, miten sun mikrofonis toimii. Joo. Kuinka kaukaa se ottaa. Et osa mikrofoneista on sellaisia, että ne ottaa niin kuin laulumikrofonit, ne ottaa joka puolelta, mutta ottaa melko läheltä. Kyllä. Ja osa mikrofoneista on sellaisia, jotka ottaa vaan edestä. Ja jokaisessa mikrofonissa on myöskin erilainen äänensävy. Jos et sä itse kuule sitä, niin nää esimerkiksi ottaa kohtuullisen bassovoittoisen äänen, että kohtuullisen täyteläinen. Kyllä, joo. Mutta taas haulikkomikrofonit, jotka nyt ei ole tässä paikalla, niin ottaa taas niin kuin selkeästi toisen niin kuin näköisen äänealan. Joo. Eli sitten voi miettiä myöskin sitä, että jos häiritsee, niin se voi olla ihan niin kuin mikrofonikysymyskin, että miltä se oma, voisiko sanoa, julkinen ääni tuntuu, eli se mikä lähtee viuhoja pitkin ulos, niin voi johtua tämmöisestäkin tekijästä, mutta ennen kaikkea se on tietenkin se oma äänen käyttö. Kyllä, joo. Ja tässäkin mä kanssa niin kuin konsultoisin aina niin kuin ammattilaisia. Niin kuin itse olen konsultoinut niin kuin laulajanakin niin kuin ammattilaisia siitä, että minkälaista mikrofonia kannattaisi itse käyttää mikä palvelee niin kuin mun tarpeita eniten. Joo. Niin, että se justiin se lähtee siltä kannalta, että laulamisessa se on sitten vielä niin kuin oma, niin kuin se on niin kuin oma maailmansa. Se on, ja sitten aletaan menemään niin kuin äkkiä hifistelyyn, kun ruvetaan, kyllä, miettimään, että mistä suunnasta saa ottaa mitäkin ääntä ja, kyllä, mikä on se tilanne. Mutta... Ja minkälaista materiaalia lauletaan. Ja... Joo. Joo. Mitkä, siis mä kuuntelen omia vieraita, mä kuuntelen muita podcasteja, näin poispäin, niin sanotaan, että suurimmalla osalla ihmisistä on suhtuvassana ok ääni. Mm-hmm. Siis silleen, että niin kun ei välttämättä tarvitsisi tehdä mitään, ne voisi ehkä nostaa sinne niin kun erinomaiseen valmennuksella. Osalla on selkeästi, niin kun voi sanoa, että kuuntelijan näkökulmasta ongelma ja editojenkin näkökulmasta ongelma siinä, että se eroaa esimerkiksi liikaa kuin isännän äänestä. Joo. Kerro mulle, minkälainen on sun mielestä ongelmallinen ääni editoijan näkökulmasta? No, yksi sellainen editoijan näkökulmasta ongelma on hyvin korkeat niin kuin piikit äänessä, jotka tulee yllättäen, että niin kuin äänisäädöt on lähtökohtaisesti säädetty, niin kuin sanotaan, että se normaali puheääni on vaikka tällainen, ja sitten siellä tulee tällaisia niin kuin nopeita äänen voimakkuuden nousu, jolla se nauhoitusteknisesti niin piikkaa. Joo. Menee punaiselle, niin se liskee leikkuri päälle ja joo, sit ei enää tallennu mitään tietyn volyymin yläpuolelta, joka kuulostaa sitten karmeelta kuunnellessa. Että, joo. Se on yksi sitten tällaiset niin kuin kapea-alaiset äänet, jotka on niin kuin eroa äänen sävyltä. Esimerkiksi toisella on bassovoittoinen, toisella on niin kuin diskanttivoittoinen ääni. Ja niin yhden vieraan osalta mä sanoin näin, että oli sellainen niin kuin kovan oloinen, niin siis äänenvoimakkuudelta kova ja hiljainen ääni samaan aikaan. Eli tavallaan ehkä jonkunlainen metallinen tai sellainen niin kuin, hyvin vaikea säätää sitä kohalleen, jos sitten samaan aikaan toisen ääni on niin kuin voimakkaampi äänialaltaan tosiaan. Et ne on niinku usein tulee tommoset ongelmat vähän eteen just niin, kun siellä on kaksi puhujaa, että on tosi eri niin kuin kaltaiset ne äänet, niin sit miettiä sitä, että miten ne sovittaa siihen niin kuin yhdessä, että tuli mieleen tommosista nopeista vaikka volyymivaihteluista, että tulee tommosia niin kuin piikkejä, että yhtäkkiä volyymi kasvaa kauhean isoksi niin kuin hetkittäin siellä niin kuin siellä puheessa, tai sit se menee hyvin pieneksi taas välillä. Että ne on semmoisia niin kuin dynaamisia vaihteluita, että niihän on tavallaan niin kuin työkaluna, miten niitä lähtee niin kuin ratkaisemaan niin kuin tavallaan sen puhujan kannalta, niin mä sanoisin, että siinä on justiin nämä kaksi
kaksi asiaa, mistä puhuttiin, tämä tuen käyttö, että oppisi vähän enemmän hallitsemaan sitä tai kontrolloimaan sitä instrumenttia, mitä siellä tapahtuu äänentuotossa, eli se lihastyö ja myöskin vähän se twangin käyttö. Ja sitten tuossa saattaa olla, että puhuit tuosta, että jollakin on tosi bassovoittoinen, jollakin tosi diskanttivoittoinen ääni, niin silloin puhutaan ehkä enemmän tällaisesta äänen väristä. Mm. Eli onko se ääni jotenkin niinku tummempi vai onko se niinku paljon vaaleampi se ääni? Että voisi sanoa sellainen perusperiaate, että mitä enemmän meillä on niinku tilaa siellä ääntöväylässä, kun se on tämmöinen iso se ääntöväylä, että siellä on tilaa paljon, niin siellä on niinku paljon tummempi se soundi. Tämä oli tietysti nyt ääritilanne. Ja mitä kapeampi se, tai aika pienempi se tila on, niin sitä kapeampi se tavallaan se ääni on, taikka puhutaan, että se on vaaleampi se ääni. Ja meillä jotkut on tottuneet puhumaan tummemmalla äänellä, jotkut sillä vaaleammalla äänellä. Ja jos henkilö tietysti haluaa puhua sellaisella äänellä, niin silloin se on niin, että jos hän haluaa. Mutta jos hän haluaa vaikka, että hänellä on luonnostaan jotenkin tulee tosi vaalea äänenväri ja haluaa ruveta tummentamaan sitä, niin sitä voidaan niin kuin kyllä harjoitella, että sitä sitten saadaan niin kuin vähän tummemmaksi. Mä tässä yhtäkkiä juuri mietin, että hyvä esimerkki aikanaan oli justiin tämä Margaret Thatcher, joka oli hyvin kimittävä ja vaalea ja aika kova puhesoundi, kun hänestä tuli poliitikko ja sitten niin kun hänet valittiin ja kun hän rupesi tekemään poliittista uraa, niin hänen ääntään hän koulutettiin ja nimenomaan tummennettiin. Että sitä itse asiassa ei niinkään laskettu sitä sen äänen korkeutta, vaan sitä vaan tummennettiin siellä korkeammalla sitä ääntä. Ja se saattaa auttaa jo siihen, että se tulee niin kuin ehkä yleismaallisesti miellyttävämmäksi tai vakuuttavammaksi. Meillä usein ajatellaan, että tummempi ääni jotenkin niin kuin vakuuttavampi. Tai oikeastaan puhutaan, että matalampi ääni olisi vakuuttavampi. Vaikka itse asiassa henkilö ei välttämättä puhu kovinkaan matalalla äänellä, jos ruvetaan niin kuin säveltasoa katsomaan, että millä hän puhuu, millä säveltasolla, vaan se on vaan, niin kuin, se on vaan niin kuin tummempaa se soundi. Mä tässä nyt vähän tummentelen tässä aina vähän vauhdissa näitä soundeja. Yksi sellainen, mitä mua häiritsee, varsinkin silloin, jos kuuntelee autossa, lenkillä, työmatkalla, niin poispäin, että niin kuin tänä aamuna olin palaverissa, niin olin autossa ja on taustameteliä, niin on se, että jos on kapea alainen ääni, niin sulla on niin kuin vaikeuksia saada sanoista selvää. Koska siellä ei ole riittävästi vaihteluväliä, kun siihen lisää sen taustamelun päälle. Ja sitten tietenkin tämä korkeus, että jotkut äänet on, joidenkin ihmisten ääni ei ehkä voi sanoa olla epämiellyttävä, mutta sanotaan, että se niin kuin voi olla jo niin kuin melko lähellä sitä, että se on epämiellyttävä. Joo. Esimerkiksi liian korkea. Joo, ja sitten näähän on näitä makuasioita juuri, että kenen mielestä joku on epämiellyttävää ja jonkun mielestä joku saattaa olla miellyttävää. Ja perinteisestihan on puhuttu ehkä sellaisesta kanssa vähän myytistä liittyen tähän epämiellyttävään ääneen, että tällainen niin kuin voimakas volyymiltaan iso ja vähän terävä puhetapa, jota mä tässä ehkä nyt vähän niin kuin yritän matkia, niin että tällainen äänentuotto olisi niin kuin vahingollista ja epäterveellistä ääneen. Jos me ruvetaan miettimään vaikka amerikkalaista, jotka tulee jostain Texasista ja ne puhuu niin kuin kaiken aikaa niin kuin tietyllä tavalla hyvin terävästi ja sharpisti, niin on ehkä mielletty, että tämän tyyppinen ääni olisi vahingollista äänelle. Mutta äänitutkimuksessa on niin kuin todettu, että ei ole. Että se on myöskin todistettua, että vaikka Texasin öljybisneksessä puhutaan tämän tyyppisillä äänillä koko ajan, tai puhutaan totta kai muuallakin, mutta se tuli vähän tämmöisen esimerkkinä tässä mieleen, niin se ei ole epäterveellistä eikä vahingoita mitenkään ääntä, mutta saattaa olla, että esimerkiksi meille vaikka suomalaisille se saattaa kuulostaa niin kuin soundina tosi oudolta tai jonkun mielestä vähän ehkä epämiellyttävältä. Tässä on ehkä se, niin kuin, mikä äänipersona olet. Ja jos kun me kuullaan se pään sisältä, niin sä välttämättä edes hahmota. Ehkä sun läheiset hahmottaa, mutta taas esimerkiksi koto-olosuhteessa saatat puhua eri tavalla kuin siinä
puuttuu se stressi, puuttuu se asematilanne ja niin poispäin. Osa etätapaamista saattaa puhua dominoivalla äänellä. Se on voimakas vaikka sanat sinänsä eivät, kun asia kirjoitettuna ei eroaisi jonkun toisen puheesta, niin siinä on sellainen niin kuin fiilis, että joku on pamottamassa. Kyllä. Ja toisilla taas on sit niinku heikko ääni ja selkeästi niinku enemmän voisi sanoa alistuva ääni, ja vaikka se puhuisi kuin vakuuttavia asioita, niin siitä huolimatta ne ei vakuuta. Joo, kyllä. Ja nämä on sellaisia asioita, joita jos kokee, että nämä on ongelma, niin niitä varmaan sun kanssa voi jumpata. Kyllä, ja mä sanonkin aina, että hyvä äänenkäyttö, taitava äänenkäyttö on ilmaisua. Ja ilmaisullahan me pyritään vaikuttamaan, sillähän me myöskin pyritään vakuuttamaan, ja sillä voi myöskin miettiä, että mitä sillä haluaa tavoittaa, jos ajatellaan vaikka myymistilannetta tai neuvottelua tai mitä tahansa esiintymistä, että se on suoraan äänenkäyttö kontekstissa minun mielestä siihen, millaista henkilön esiintyminen on. Että jos kärsii esiintymisen kanssa vaikka jännittämisestä, me kaikki jännitetään, jopa minä jännitän, mähän jännitin tähän penkkiin istumista ja tässä puhumista, niin se, millä mä voin vähän kompensoida sitä, niin, tai mitä mä itse olen huomannut, että kun mä oon harjoittanut ääntäni aika paljon tietysti sattuneesta syystä, niin mä voin sen oman fokuksen viedä enemmän siihen äänen tuottamiseen, niin silloin se esiintymisjännitys saattaa vähän väistyä multa, koska mä vien sen fokuksen enemmän esimerkiksi vaikka siihen mun napaan, että mä vedän vähän napaa sisäänpäin. Ja silloin, kun se puheäänen käyttö on hyvässä kuosissa ja varmassa kuosissa, niin silloin mä väittäisin, että myöskin koko esiintymispresenssi saa uusia, vakuuttavampia olomuotoja sillä tavoin, että kuulija ja katsojan on miellyttävämpää ja kiinnostavampaa seurata sitä, kuka puhuu ja esiintyy. Joo, siinä on siis, niin kun kuuntelee sun ääntä, niin sä käytät sitä myöskin et monotonisesti, vaan kiinnostavasti, jolla pystyy kytkemään, voi viedä kuulijaan vähän niin kuin tunteiden vuoristoradalle, jos näin sanoisi, kun taas me keskimäärin me bisnesihmiset vedetään niin kuin jossain määrin samaa ja korkeintaan silloin, kun me hermostutaan, niin siellä tapahtuu jotain niin kuin poikkeavaa, mutta me yritetään tavallaan kaventaa se tunnekenttä, mutta jos me halutaan vaikuttaa johonkin, niin meidän pitäisi pystyä niin kuin itse varmasti tekemään se. Kyllä, ja vaikuttaa tunteisiin vähän, että synnyttää vähän tunteita, ja mä en tarkoita tässä mitään, että pitää kokea jotain mieletöntä iloa tai mieletöntä surua, mutta vähän saada jotain tunteita aikaa, niin silloin se tuntuu jossain ja sen muistaa ja sen vaikuttaa. Me voidaan hidastaa tempoa, me voidaan hiljentää ääntä, me voidaan nopeuttaa sitä, me voidaan nostaa ääntä, silloin me voidaan olla innostuneita, me voidaan luoda jännitystä sille, että me venytetään asiaa hitaasti. Kyllä. Ja hiljennetään ja jengi virittää kuulolaitetta kovemmalle, jolloin me päästään taas vähän niin kuin rakentamaan draamaa. Osa myyjistä, esimerkiksi niin kuin hyvistä myyjistä, niin osaa käyttää tämän tyyppisiä tekniikoita. Tai mä ehkä sanoisin semmoisia, jotka on jo myynnin valmentajatasoisia. Joo. Niin heillä on se tietynlaiset niin kuin tämmöiset maneereiskin voisi sanoa, että tiedät niin kuin tietyn tyyppiset kysymykset, jotka tulee sinne rakennettu sitä. Joo. Sitten saattaa joskus tulla tämmöisillä myyjillä tai vastaavilla niin kuin jopa maneeriksi semmoinen ylirauhallisuus jopa sinne, mikä saattaa olla niin kuin mun omasta mielestä jopa niin kuin, vähän niin kuin raskastakin, että ja tulee semmoinen, että no niin, että tässä voisi niin kuin vähän dynamiikkaa, että se voisi niin kuin mennä eteenpäinkin tässä asiassa niin kuin vähän reippaammin. Tai tuossa siinä tapahtuisi just mielellään tuota, mitä sä kuvasit, että siinä voisi leikkiä niin kuin rytmillä vähän enemmän. Enemmän. Että mähän teen sitä tietysti itse aika paljon, mutta mä oonkin niin semmoinen häilyvä, että mä menen niin kuin suuntaan ja toiseen tosi paljon. Niin, ja sitten sanotaan, että kun sä oot esiintyjä kuitenkin,
niin se kuuluu siihen. Se kuuluu siihen, niin kuin tietynlainen näytteleminen kuuluu asiaan. Kyllä joo. Että, ja sitten se on myöskin, mä väittäisin, että mun omalla kohdalla se on paljon sitä, että mä pyrin olemaan todella läsnä siinä, mitä mä teen. Mm. Elikkä mä siivoan tästä kaiken muun ylimääräisen pois. Joo. Henkisesti, eli semmoiset tietyt perusasiat, että tämä meidän välinen toiminta tässä, mä tiedän, että nämä kamerat on täällä, mutta tämä on niinku tärkeintä, mitä mä tällä hetkellä tässä päivässä juuri nyt teen. Ja tavallaan muut asiat, niitä ei ole nyt, vaikka mä tiedän, että mun puhelin on tuolla ja sinne on varmaan tullut viestejä, mutta niinku se, että mä muistin sen nyt, kun mä sen sanoin, että mä pyrkisin siihen, että mä teen siitä tärkeää, mikä on tällä hetkellä, että mä, eikä mä mieti sitä, että mitä ne äidin lihapullat on nyt iltapäivällä ja mitä sieltä on niin kuin tulossa ja mitä mun pitäisi, aina mitä sillä kuntosalilla muuten olla sitten täältä suoraan, kun mä meen. Että nämä ei olisi niin kuin tavallaan täällä koko ajan mun päässä. Nämähän on helppo tässä sanoa, voihan olla, että työmaailmassa tai perhemaailmassa sulla voi olla siellä koko ajan jotain asioita, mutta jos pyrkii siihen, että tekee tästä tärkeintä, mitä tällä hetkellä on, koska loppujen lopuksihan meillähän ei ole kuin tämä hetki. Ja nyt kun mennään sinne etätapaamiseen, niin meillä usein just käy siis fyysisessä tapaamisessa, me joudutaan näyttelemään sitä fokusta, ja toinen osapuoli huomaa heti, jos meillä fokus tippuu, mutta siellä etätapaamisessa me voidaan vähintään niin kuin kameran ulkopuolella tehdä asioita, ja useimmiten meillä ei ole kamera päällä, me voidaan ruveta siellä selaamaan puhelinta tai tekemään ruudulla jotain ihan muuta asiaa. Ja jos meillä on ikkuna fiksusti siinä oikeassa kohdassa, niin silmien liikkeestäkään ei huomaa, että siellä kirjoitetaan ehkä sähköpostia tai luetaan päivälehteä. Joo. Samaan aikaan. Ja samaan aikaan, kyllähän live-palaverissakin tapahtuu sitä, että ihmiset vastailee sähköposteihinsa samaan aikaan. Jossakin mielessähän se on sallittua voi olla. Ja mikä siinä, eihän nähdä mitään kiven kirjoitettuja niin kuin asioita, että keskittykää nyt siihen, mikä on tärkeää. Vaan sähköpostikin voi olla tärkeä asia, mikä pitää hoitaa. Mutta nämä on myöskin valintoja, mä väitän. Että ne on valintoja, jos mietitään vaikka tämmöistä etätapaamista, missä vaikka useampi palaveeraaja ja näin, niin se on tietysti valinta, että pidänkö mä sen mun kameran päällä ja mitä mä siellä teen, kuinka paljon mä oon siinä palaverissa mukana vai teenkö mä jotain muuta samaan aikaan. Se on valintakysymys ja tietysti mä toivoisin itse, kun jos mä pidän webinaaria, että mä kykenisin tekemään sitä mun webinaarista omalla äänenkäytöllä sekä esiintymisellä plus tietenkin vielä sisällöllä sellaisen, että sitä olisi läsnäolijoiden tai siis seuraajien mahdollisimman kiinnostava seurata niin, että niillä ei olisi tarvetta tehdä mitään muuta samaan aikaan. Ja mä väitän, että jos mulla on niin kuin ne asiat kondiksessa juuri, että mä käytän ääntäni dynaamisesti, mä oon treenannut sen esiintymiseen suhteen ja pidän sisällönkin semmoisena, millä mä oon houkutellut niin ne seuraajat siihen webinaariin, niin mä pystyn sen tunnin webinaarin tekemään niin, että sille ei tarvitse välttämättä samaan aikaan lukea sähköposteja ja tekstiviestejä ja keskittyä johonkin muihin asioihin sen webinaarin aikana. Että se on niin kuin, nämä on niin kuin semmoisia harjoitteluasioita niin kuin äänen käytössäkin, että kun tarpeeksi toistetaan lihasmuistiin asioita, niin se rupeaa toimimaan. Mä sanoisin just näin, että siis tavallaan analysoisin niin, että kun sat on se esitys esiintymistilanteessa, erityisesti webinaarit on siinä haastavia, kun sä puhut kameralle. Sä puhut yksin kameralle. Sulla ei ole yleisöä ja sä oot epävarma siitä, että onko tämä niin kuin, saat sä sen yleisön kiinni. Sulla on useimmiten sä et ole vetämässä sitä niin kuin 800 kertaa sitä samaa dekkiä, vaan sä oot ehkä ekaa kertaa vetämässä, jolloin ehkä se yleisökin on erilainen. Live-tilanteessa sä aina niin kuin näet, että saat sen yleisön syttymään. Sulla on ehkä jonkunlaiset kikat ja sen jälkeen sä tulet niin kuin itse varmemmaksi ja sen jälkeen se homma lähtee rullaamaan, mutta aina aluksi sä oot epävarma, että pitäisi nähdä tätä mun settiä ihan tylsänä. Mutta kamera edessä sulle ei vielä edes sitä feedbackia tule. Niin kaikki asiat, jotka niin kun mahdollisesti saa sulla epävarman tunteen, jos niitä pystyy fiksaamaan, niin helpottaa. Se, että sulla tekki toimii, kyllä, niin
jos stressaat sitä, niin sulla on ongelma, sulla menee fokusta siihen. Jos sun ulkoasu tökkii, eli sulla on fiilis, että sä et kerennyt käydä suihkussa tai ajaa partaa tai whatnot, tai sulla on siihen aika monet ottaa tällä hetkellä stressiä siitä, mikä näkyy kameran tavallaan henkilön takana, eli se huone, missä sä kotona oot. Oot. Äänenkäyttö, tietenkin se itse esitys, tämän tyyppiset asiat. Mutta sitten samaan aikaan niistä ei kuitenkaan pitäisi ottaa liikaa stressiä. Että, erittäin hyviä esityksiä on vedetty flappitaululla ad hoc, kun ne slaidit pääsi tuhoutumaan jonnekin matkan varrella tai tulee joku tekninen ongelma. Itsekin ollut tilanteessa, jossa tekki ei ole saatu toimimaan ollenkaan, siis live-tilanteessa. Että ei saatu slaideja vaan yksinkertaisesti näkymään, niin sitten on pitänyt ottaa kynä käteen ja mennä valkotaululle tai flappitaululle ja vetää, niin kuin, vetää ad hocina tilanne. Elikkä niin kuin ehkä pointtina, että jos on asioita, jotka vaikuttaa omaan itsevarmuuteen negatiivisesti, niitä kannattaa tietenkin kehittää, pyrkii ratkaisemaan pois, koska se tuo sitä itsevarmuutta. Jos on äänen puolella, jos on esitymisen puolella, niin sä voit jeesaa siinä. Mutta sitten niistä ei kuitenkaan saisi ottaa liikaa stressiä, että pitäisi olla joku radiotoimittajan ääni. Joo, ei. Kuten mä oon sanonutkin aina, että vähän niin kuin armoa itselle. Mm. Että vain todella taitava, ja sanoisin, että kokenut esiintyjä on taitava esiintyjä. Mm. Että jos on esiintymisestä vain vähän kokemusta, ei voi olla taitava heti. Eihän kilpajuoksijakaan ole taitava saman tien juoksemaan. Mm. Että joku vaan syntyisi juoksijaksi. Vaan samat asiat pätee tähän, että jos aloittelee esiintymistä niin antaa sitä armoa itselle, että siinä kehittyy kaiken aikaa. Minäkin kehityn, vaikka mä oon esiintynyt todella paljon, niin mähän kehityn kaiken aikaa. Jopa tämä tilanne on mulle niin kun esiintyjänä tilanne, jossa mä vähemmän olen ollut. Niin tämähän opettaa mua jo itse tämä tilaisuus tässä, että se juuri, että ei voi ottaa kaikkia mahdollisia asioita huomioon sen suhteen, että mikä kaikki siinä mun webinaarissa voi mennä pieleen. Sillähän voi mennä kaikki nämä asiat tavallaan pieleen, mitä sä kuvasit. Ja mulle esimerkiksi omakohtaisesti stressiä aiheuttaa juuri tekniikka. Toimiiko se? Mitä tehdä, jos joku slaidi ei toimikaan, tai kamera ei toimi, tai se äänentoisto ei toimi? Se on mulle niin kuin suurin juttu, että joku toinen selviäisi niistä asioista paljon paremmin, pystyisi ratkaisemaan ne tilanteessa paljon paremmin, mulle ne tuottaa eniten stressiä, joku muu saattaa kokea, että mä unohdan, mitä mun pitää sanoa. Sehän on tosi usein esiintyjälle se tavallaan se mustin paikka, että pahin paikka, että apua, mä en muista, mitä mun piti sanoa. Niin minäkin esiintyjänä webinaarin vetäjänä pidän jonkunlaiset muistiinpanot kyllä niin kuin näkösällä, että mikä on järjestys. Ja sitten jos mä en muista, niin mä reilusti myönnän, että nyt mä en, seuraava asia, mitä käydään läpi, niin nyt minä tarkistan sen teille tuosta. Ja sitten mä tarkistan sen, koska mieluummin niin päin ja sitten mennään eteenpäin. Koska tuskin se seuraajahan haluaa, että se juttu menee eteenpäin sen sijaan, että mä rupean panikoimaan ja nyt mä en muista ja tulee niin kuin liikaa numeroa siitä, että mä en muista sitä asiaa. Siis toisaalta aika usein niin yleensä ei huomaa, että sä et muistanut. Ei välttämättä mitään. Kun sulla on ne kalvot ja sä meet niin kuin jollain lailla tietyn rytmin mukaan, niin kyllä sä niin kuin suurin piirtein muistat. Kyllä. Se, että sulla voi yksityiskohtia unohtua, sulla voi unohtua joku niin kuin fantastinen tarina, jonka sä halusit kertoa jossakin. Usein unohtuu. Tai unohtuu kertoa. Eli tavallaan huomaat jälkikäteen, että hitsi, mun piti kertoa se. Mulle käy joka kerta niin. Oikein. Mulle käy aina niin. Tänäänkin käy varmaan tämän jälkeen, että ei se mahtava juttu jäi kertomatta tässä. Esiintyminen kokonaisuus. Jos siihen ottaa sitten muutaman sun puolelta esiintymiskouluttajana pointin, niin nyt kun mennään sitten niin kuin sieltä etätapaamisesta pitämään sitä webinaaria, niin mitä niin kuin yksi varmaan kannattaisi seistä? No se on valintakysymys taas tämäkin, että jos ajatellaan vaikka
vaikka sitä, että etätapaamisessahan me justiin useimmiten istutaan ja ollaan siellä kotikoneella ja siellä kannattaa ehkä muistaa juuri sitten, että mitä sä oot saman aikaan siellä tekemässä taikka et ole ja nämä perusasiat puheen kanssa, että hymyilet ja vähän ja käytät niin kuin kroppaas puhumiseen ja katsot kameraan, kun puhut silloin, kun sun puheenvuoro on, niin katsoisit kameraan. Mutta sitten kun mennään tekemään webinaaria, niin tavallaan ihan näillä samoilla perusasioilla siellä mennään varmasti myös siellä webinaarissa. Mutta kun se on enemmän vähän niin kuin presentoimista kuitenkin jollain tavalla se webinaarin pitäminen ja siellä ollaan itse äänessä mahdollisesti koko se tunti tai kauan se kestää tai jonkun kumppanin kanssa, niin niitä webinaareja tehdään istualtaa, mä olen huomannut myöskin. Mä itse taas sitten esiintymiskouluttajana ja puheäänen valmentajana pidän ne useimmiten seisaallaan, ne webinaarit, myöskin ihan siitä syystä, että kun mä puhun vaikka puheäänen tekemisestä, niin tarvitaan tätä kroppaa niin paljon mukaan, niin mä näytän, mitä mä teen kropalla, ehkä vaikka vähän liioitellusti, että miten mun kroppa on siellä matkassa. Niin siitä tulee enemmän semmoinen, mulle semmoinen niin kuin esiintymisen niin kuin tilan, esiintyvän tilan luonti itselle, että vaikka mä oon pitänyt webinaaria siis kotona ja kokenut myöskin hyvin paljon stressiä, että mitä tätä taustalta näkyy ja tätä, mitä mä sinne laitan. Ja se mä sanoisin, että sitä kannattaakin ottaa vähän painetta, tai siis painetta, tämä oli väärin sanottu, en tarkoita, että pitää ottaa painetta, vaan siihen kannattaakin käyttää huomiota, koska ihmiset näkee, mitä siellä taustalla on. Kyllähän ne näkee. Sitten sovittaa se myöskin vaikka sen mukaan, että jos siellä haluaa seistä, niin se saattaa antaa vaikka uusia mahdollisuuksia siihen, että mitä sieltä näkyy ja mitä voi käyttää sieltä hyväksi tai näin ja siihen esiintymiseen. Voi tulla uutta energiaa, mitä se antaa, kun sä oot niin kuin seisaallaan siellä. Joo. Mä oon huomannut se seisomisessa yhden ongelman. Ja se on se, että mä liikun huomattavan paljon enemmän kuin mä seison. Joka tekee sen kameran rajaamisen kanssa niin kuin ongelmaksi. Eli mä menen äkkiä niin kuin ajelehdin ruudusta ulos. Tää on sellainen asia, että tietenkin silloin kun sä istut, niin se tuoli ei hirveästi liiku. Mutta samaten ollaan niin kuin vieraiden osassa tuommoisessa vastaavassa tilanteessa nähty, että osa lähtee vaeltamaan sieltä pöydältä kauemmaksi. Eli niin kuin lavalla tilaa. Ja se on silloin, kun sulla on kiinteä kamera, niin se ei ole välttämättä hyvä idea, tai sitten pitää laittaa sen verran leveäksi. Ja sitten mä sanoisin kuitenkin, näissä webinaariohjelmissahan, kyllähän sä pystyt katsomaan itsesi ja sen ennen sitä webinaaria. Että miten sä näyt. Kyllä tää on myöskin ihan niin kuin faktaa, että se aika kannattaa vähän ottaa ennen webinaaria, että testaa. Tai yksi hyvä työkalu, että tekee jonkinlaisen harjoituswebinaarin. Siis mä en tarkoita, että koko webinaari pitää vetää harjoituksena, vaan tekee vaikka edellisenä päivänä jo, näin mä oon tehnyt, että mä oon ottanut niin kuin harjoituksen niin, että testataan, että kaikki tekniikka toimii, miten se toimii. Plus mä näen myöskin siinä harjoituksessa, että ahaa, kamera on tuolla, minkä verran mä voin täällä, minkälaista välystä tää antaa mulle liikkumiseen. Tai jos tää ei anna mitään, niin missä mun pitää seistä tai kannattaa seistä, jotta mun fokus on hyvin ja siihen katsojaan ja seuraajaan nähden. Että sen voi niin kuin harjoitella, kyllä siihen kannattaa käyttää vähän aikaa. Muutamia tämmöisiä pikavinkkejä. Checklista. Me esimerkiksi näissä omissa tuotannoissa, niin Jarilla on pitkä checklista. Joka kerta, kun me lähdetään liikkeelle, jos me ollaan koskettu johonkin kalustoon edellisen niin kuin setupin jälkeen, niin käydään läpi, että onhan nämä tehty. Ja se on niin kuin aika pitkä lista. Tämä on niin kuin lentokoneen kapteenit käy joka ikinen kerta lentäjät sen läpi siitä huolimatta, että niillä on 2000 lento, koska asioita unohtuu. Ja se tuo sen itsevarmuuden siihen, että sä oot käynyt läpi, että onhan toi kytketty, onhan tää kytketty, onko mulla valot päällä tai pois, onko mulla tausta kondiksessa, eihän siellä roiku se paita siellä kuivumassa siellä. Siis aika monilla on kaapisto takana. Joo, mullakin on kaapisto kotona takana.
jos se on jäänyt auki, niin oh my lord. Siis, nämä on just niitä asioita, jotka sä käyt läpi, jotta sulla sit kun se alkaa, niin sä oot tavallaan niin kuin luottavainen, että homma toimii. Kyllä. Joo, toi on kyllä todella hyvä. Hyvä tuommoinen checklista. Ja koneessa tarkoittaa sitä, onhan mulla ne notifikaatiot pois, onko mun puhelin äänettömällä ja niin poispäin. Olen sanonut perheelle, että mä oon nyt vedä webinaari, ettei sieltä paukkaa heti kohta joku ovesta sisään. Se on totta. Kyllä. Et näitä kannattaa kyllä käyttää tuommoista checklistaa, jos on niinku taipumus niinku unohtaa. Tai siis vaikka ei olisi taipumustakaan unohtaa, niin tämmöisiä asioita kannattaa panostaa. Mutta täytyy ehkä ottaa tuo itsekin käyttöön, tuo checklista. Se purkaa ne paineet pois sieltä. Sä tiedät, että sä oot tsekannut ne asiat. Sen takia siellä onkin niinku triviaalejakin kohtia, jolla se vaan niinku lentäjäkin varmistuu siitä, että onhan meidän joka ikinen namiskuukkeli oikeassa sinossa. Sulle ei tuu siinä keskellä kiitorata, isaamari! Joo. Jarrut ei toimi. Nyt me ollaan lähestymässä V2, eli sitä hetkeä, jolloin sä et enää voi tehdä mitään. Ja isaamari, se sulake unohtui laittaa. Niin siinä vaiheessa sä et vaan halua sitä. Tämä on vähän vastaava tilanne, että sä et halua, että sulla tekniikan kanssa kyllä tulisi lisää ongelmia. Aina niitä tulee, mutta kyllä. Mites hei, mennään sit siihen, että miten sä voit auttaa. Sä oot tosiaan puhetaidon valmentaja. Kyllä. Ja esiintymiskouluttaja. Ja jos joku haluaa nyt lähteä kehittämään omaa jompaa kumpaa, niin sulta löytyy, sulta saa verkkovalmennuksia, sulta saa verkkokoulutuksia, sulta saa kaikenlaista. Joo, mä koulutan mielelläni nyt verkkoaikanakin vaikka myyjiä tai myyntiorganisaatioita tai kaikenlaisia ihmisiä, jotka käyttää puheääntään työssään paljon. Olemaan niissä palavereissa. Me ollaan myymässä organisaation sisälläkin asioita. Kyllä. Me ollaan ehkä vaikuttaminen olisi laajempi termi. Termi sille. Se vois sanoa näin, että aina kun me ollaan jossain neuvottelussa tai tapaamisessa, niin siellä on aina jollain tavalla joku tuote tai asia, mitä me ollaan ehkä jollain tavalla ainakin sillä vaikuttamassa tai henkisesti myymässä sitä jotenkin eteenpäin. Ja mä koulutan esimerkiksi tunnin verkkovalmennuksella, missä käydään näitä äänenkäytön perusasioita läpi suhteessa esiintymiseen, ja väitän, että se hyvä puheäänen käyttö on kontekstissa siihen esiintymispresenssiin, millaista se on. Ja siellä voidaan tunnissa käydä myöskin ihan jotain tapauskeissejä vähän läpi, vaikka harjoitella myyntispiikkiä tai äänen käyttöä siinä spiikissä, tai miten siihen saataisiin enemmän ilmaisuvoimaa, tai jos on ääniongelmia, voin auttaa niissä. Ja ääniongelmilla mä tarkoitan semmoisia asioita, jos kokee, että niin kuin sinäkin sanoit, että tuntuu, että nyt tulee puhuttua tuolla verkossa niin paljon, että ääni käheytyy, käheytyy tai kokee sen vähän niin kuin raskaaksi, niin tällaisissa asioissa voin auttaa ja harjoittaa niitä. Niitä voidaan katsoa tuollaisessa verkkovalmennuksessa myös ryhmällä, mutta sitten valmennan tietysti myöskin ihan yksityisesti niin, että sinäkin voit tulla valmennukseen, äänenkäytön ja esiintymistaidon niin kuin valmennukseen ihan yksin, ja tehdään sessio kahdestaan ja katsotaan niin kuin henkilökohtaisesti sun lähtökohdista, mihin asioihin sä tarvitset apua, esimerkiksi justiin tähän, että saadaan lisää tämmöistä kestävyyttä ääneen, taikka saadaan lisää vaikka volyymia ääneen, tai saadaan lisää just dynamiikkaa, että saadaan vaihteluita siihen äänenkäyttöön, taikka sitten voidaan keskittyä jollakin tavalla siihen esiintymisjännitykseen tai purkaa sitä, että miten sen kameran kanssa kannattaisi olla. Tällaisia asioita. Ja valmennan verkossa ja myöskin tietysti livenä workshoppeina, myöskin mahdollisesti sitten pitempinäkin workshoppeina vaikka yritykset tai yhteisöille, että ollaan tehty vaikka puolen päivänkin tämmöisiä työpajoja, missä sitten vähän voidaan enemmän
harjoitella. Et en niinkään halua luennoida äänestä. Tietysti jotain perusasioita anatomisesti kertoo vähän, että ihminen niin kuin käsittää, että ahaa, mistä se ääni tulee ja missä se syntyy. No se syntyy äänihuulissa, ei se sen kummemmassa paikassa synny, mutta siihenkin joskus kuvitellaan, että jossakin alavatsasta se tulee se ääni. Se sieltä alavatsasta tulee, se tulee äänihuulista se ääni, mutta se lihastyö me tehdään vähän muualla, millä me säädellään sitä ilman painetta. Että tällaisia asioita, ja sitten tietysti verkkokurssi on nyt tulossa, että mistä voi saada jo aika hyviä pointseja siihen, semmoinen 7-moduulin verkkokurssi äänen käyttöön ja esiintymistaitoon liittyen. Ja sen kurssin nimikin on osuvasti Ole tähti. Verkkokurssi sinulle, joka haluat loistaa. Haluat loistaa sitten äänen käytössä tai esiintymisessä muuten. Että, ja nimenomaan on ajateltu niin, että siellä puhutaan ihan kokousesiintymisestä, seminaariesiintymiseen ja vähän estraadiesiintymiseenkin. Että täytyy katsoa, jos me pitäisi joku estraadikurssi sitten pyöräyttää jossakin vaiheessa erikseen. Mutta siinä on ajateltu nimenomaan niin kuin ihmisiä, jotka tekee työtä äänen kanssa niin kuin, tai äänensä, oma ääni työvälineenä jollakin tavalla. Joo, ja siis kun nehän voi olla pieniä asioita, jos haluaa korjata, tai pieniä asioita, joilla haluaa parantaa. Et, kysymys voi olla siitä, että sä koet, että sulla on jossakin joku asia, joka sua häiritsee, ja sä haluat fiksata sen. Jotkut on sanonut, että sulla on heikko ääni, jotkut on sanonut, että sulla on kimeä, että sä kimität, tai jotkut on sanonut, että sä puhut kauhean dominoivasti tai kovaa. Ne voi olla sellaisia, sitten toinen varmaan on just se, että sä koet, että okei, kaikki on hyvin, mulla on ok ääni, mutta miten sitä voisi tehdä vielä vaikuttavamman? Vaikuttavamman, kyllä, juuri näin. Ja sitten halutaan, on näitä uskomuksia ja myyttejä, mitä liittyy sinne ääneen, että just, että vaan jollakin, kun mulla on nyt niin pieni ääni, että ei mulla ole tämän ison pääntä, että jollakin vähän on iso ääni, ne voi puhua kovalla äänellä. Ja voidaan kaikki puhua kovalla äänellä ja sitä voidaan harjoitella. Se voi olla just yksi syy tai sitten se, että joku vaan sopii sitten esiintymään, että ei se jännitä koskaan. Sitä voidaan harjoitella sitä asiaa, että jännittäisi vähemmän. Ja mitä muita näitä myyttejä, mitä liittyy niin kuin esiintymiseen. Mä olen niistä itse hyvä esimerkki, koska en mä ole ollut lapsesta asti mikään niin kuin esiintyjä. Mä jännitin ihan hemmetistä ja pelkäsin, niin kuin koulussa piti tehdä jotain tai mulla oli joku ihminen hinku, että jos teen niin kuin näytelmäkerhoon tai päästä vähän laulamaan ja runoja esittämään ja lausumaan, mutta mä jännitin aivan niin kuin mahdottomasti. Että harjoittelemalla se on tullut se, että siihen on tullut luontevampaa mulle. Samoin, ja se mitä itse on nähnyt, niin monista introverteista niin kuin kuoriutuu hämmästyttävän hyviä esiintyjiä sit loppujen lopuksi. Eli se kysymys ei ole, niin kuin, ei ole siitä, että esiintyjäksi synnytään, äänenkäyttäjäksi synnytään. Totta kai sulla saattaa olla, että sulla käy niin kuin hyvä tuuri, että sulla on niin kuin tietyt asiat kohdallaan suoraan. Sulla tekee kauheasti hinku sinne lavalle, sä et pelkää mitään, sun äänessä on niin kuin kohtuullisen hyvä jo lähtökohtaisesti. Niitä tarinoita on kauhean kiva kertoa tuolla lehdistössä ja muualla, mutta tosiasiassa niin kuin monet on kuitenkin edennyt sitä niin kuin hidasta polkua pikkuhiljaa. Kyllä. Esiintynyt ja päässyt isommille lavoille ja isompiin kuvioihin. Ja voi olla niin kuin hyvin merkittäviä vaikuttajia tänä päivänä, ja jos mennään se 10-20 vuotta tai 5 vuotta ajasta taaksepäin, niin niitä kavereita olisi saanut firman niin kuin sisäiseenkään aamiaistilaisuuteen puhumaan. Kyllä, ja mä sanoisin, että kyllä tässä kohtaa mä olen uskonut tämmöiseen asiaan niin kuin omalla kohdalla, että jos mä haluan jonkun asian, mä haluan menestyä jossain asiassa, niin mä tarvitsen valmentaja, joka auttaa mua siinä. Et yksin mä en niin kuin ratkaise niin kuin sitä omaa menestystä. Et jos mä haluan olla hyvä äänenkäyttäjä ja esiintyjä, niin mä tarvitsen siihen valmentajan. Tai mä tarvitsen ehkä niihin asioihin jopa 2 valmentajaa. Tai että joku valmentaa mua jossain kohtaa. Et jos sä haluat olla tosi kova, niin hanki itsellesi valmentaja, joka puuttuu niihin asioihin, joita sä et itse huomaa. Esimerkiksi vaikka äänenkäytössä.
niin valmentaja voi olla se, joka huomaa, että mitä asioita sun kannattaa ehkä sieltä vielä niin kuin korjata ja parempaa, jos sä haluat tulla todella hyväksi ja menestyä sen asian kanssa niin, että sun voit vaikuttaa sun puheäänellä niihin asioihin, joihin sä itse haluat vaikuttaa. On se sitten kyse puhumisesta tai laulamisesta. Niin mä väitän, että näin se asia on. Että mulla on ainakin ollut tosi kovia valmentajia niin kuin mun elämässä molemmissa asioissa niin kuin esiintymiseen liittyen sekä niin kuin äänen käyttämiseen liittyen. Että mä oon käynyt kuitenkin sanotaanko niin kuin semmoisen koulutuksen myöskin läpi, jossa äänen käyttämisessä, jos mä väitän, että mulla on niin kuin maailman kovimpia äänenkäyttäjiä, jotka on mua kouluttanut. Jos mä ajatellaan urheilijoita, kuinka monta urheilijaa, huippu-urheilijaa tiedät, jolla ei olisi henkilökohtaista valmentajaa? Sepä se, että kyllä se niin kuin mä väitän, että tässä on niin kuin tässä on niinku ideaa tässä valmentajassa. Mä en ollut ehkä ajatellut sitä valmentamisnäkökulmaa ennen kuin mä itse opiskelin äänenkäytön ammattilaiseksi. Mut hei, tähän voisi olla hyvä lopettaa. Mm-hmm. Kiitoksia Mika, kun pääsit paikalle ja me pannaan tuonne descriptioniin. Sieltä löytyy linkit myöskin siihen tulevaan koulutukseen. Joo, kiitoksia. Oli kiva olla vieraana. Hei, kiitoksia kaikille, kun kuuntelitte ja katsotte tänne asti. Pysykää kanavalla, ensi viikolla uusi episodi. Etsitään taas, mistä sitä menestystä löytyisi. Kiitos ja kuulemiin.